Ja tämä avaussoitto on Euroopan ensimmäinen yksityisen operaattorin GSM-soitto. Ja se menee suoraan Tampereen apulaiskaupunginjohtajalle Kaarina Suoniolle. Ja tämä puhelu välittyy myös näiden kovaäänisten kautta meille kaikille. Ja nyt taatusti kaikkialla jännitetään tilannetta. Tänne ei kuulu mitään rahinaa, mutta ei pidäkään kuulua, nimittäin GSM-verkko on täysin häiriövapaa. Se toimii kuin CD-soitin, näin minulle on kerrottu. Ja nyt me odottelemme vain sitten tuolta linjalta vastausääntä. Onkohan Kaarina kotona? Halo? Apulaiskaupunginjohtaja Suonio. No kyllä vaan puhelimesta. No täältä soitetaan sinun entisestä kotikaupungistasi sinne uusiin ympyröihin ja toivotetaan ensin hyvää kesää. Kiitos samoin sinne Helsinkiin. Hainko itse puhelimesta? Kyllä, täältä minä sinulle soittelen ja haluaisin tässä todeta, että teemme nyt historiaa. Soitamme uudella GSM-verkolla, joka on Euroopan tähänastisista verkoista kaikkein laajin ja olemme ihan ensimmäisten soittajien joukossa. Ihan totta, ja kuuluvuus on aivan erinomainen. Täysin häiriötön. Se on niin kuin naapurihuoneesta puhuisin. Tiedätkö, miten tämä eroaa sitten niistä oikeista europuhelinsoitoista? Sinulla on varmaan vastaus, jota minä en vielä tiedä. No, tämä puhelin tulee kaikki, mutta europuhelin on siitä hieno matkapuhelin, että se on täysin suojattu. Tämä oli muuten täsmällinen tieto kaikille, jotka tätäkin kuuntelevat. Mehän olemme ottamassa käyttöön verkkoa, joka on paitsi häiriöttömin, niin kaikkein turvallisin myöskin. Ja toivottavasti kaikkein taloudellisin. Minusta on mukava sellainen ajatus, että voi kuljettaa oman korttia mukanansa ja sitten kaikista puhelimista, jotka kuuluu tähän järjestelmään, voi tehdä oman puhelimensa sillä kortilla, koska kortissa on puhelimen. Sinä olet tehnyt kotiläksysi hyvin, kun olet lukenut tuonkin. Eikö se ole kiva, kun säkin olet ulkomailla ja sulla on vain kortti mukana ja sitten missä tahansa voi soittaa? Voi, totta kai. Mehän tällä tavalla integroidumme juuri siihen Eurooppaan, jota me pidämme tällaisena meille sopivana ja tunnemme olevamme kotonamme joka paikassa. Milloin sä arvelet, että tämä laajenee Euroopan ulkopuolelle? Jos tätä vauhtia tekniikka kehittyy, niin ei siihen montaa vuotta mene. Onko teillä hyvät juhlat siellä? No, täällä on iloisia ilmeitä ja odottava tunnelma. Itse asiassa, eikös tämä soitto ole samalla soitto irti lamasta ja uuteen nousuun ja asioiden parempaan kehittymiseen? Ja kesäkin alkaa. No, pitäisi kysyä tältä yleisöltä, että ne on samalla iloisen näköisiä, mutta se voi joutua myös kesässä, eikä siitä, että lama on ohi. Mutta jospa minä tämän yleisön puolesta vakuutan sinulle, että me olemme kaikki sitä mieltä, että nyt alkaa parempi aika. Ilmatieteen laitoskin on luvannut meille hellesäät jo tällä viikolla alkavassa. Toivottavasti sinne Tampereellekin. Kyllä, täällä on lämmintä ilman muuta. Ja jos mennään vielä tähän vakavaan asiaan, niin onhan jokainen tämmöinen tekninen suuri edistysaskel aina kohti parempaa. Lisäksi tässä on aika tavalla suomalaista tietoa ja taitoa ja käytetty ja suomalaista työtä tullaan paljon käyttämään jatkossa. Eikö se ole hienoa, että me suomalaiset olemme jälleen tässä eturinteessä? On. Sitä ollaan samaa. No niin. Kaikille teille siellä paikalla oleville meiltä täältä Helsingistä terveisiä ja näin olemme saaneet tämän järjestelmän käyttöön. No niin, sitten eurooppalaisittain. Merci beaucoup, monsieur. Au revoir. Tack detsamma. Hei. Kiitoksia ja näin meillä oli mahdollisuus kokea ihan noin omin silmin ja korvin tämän verkon avaus. Ja tämän jälkeen minulla on ilo kutsua tänne estraadille Suomen Pankin johtokunnan jäsen, pankinjohtaja Harri Holkeri. Tervetuloa kiertäen vaikkapa sieltä auton takaosan kautta.